Hei vaan kaikille! Mä olen Jaakko ja tänään me tarkastellaan, miten valonsäteet kulkevat. Tätä varten tarvitset pillin, lasin ja ruokaöljyä. Kaada ruokaöljyä lasiin. Ja laita pilli lasiin. Tarkastele pilliä eri suunnista, myös ylhäältä. Mitä havaitset? Voit pysäyttää videon ja kokeilla itse. Jossain kohtaa pilli näyttää menneen poikki, tai ainakin taittuneen. Sen huomaa parhaiten, kun katsot sitä sivusta. Seuraavaksi laita pilli pystyyn reunaa vasten. Se onnistuu parhaiten, kun taitat pillin ja kiilaat sen pohjaa vasten. Tarkastele taas pilliä sivusta. Mitä näet? Voit pysäyttää videon ja kokeilla itse. Kun katsot sivusta, pilli näyttää kadonneen, mutta jos katsot ylhäältä, näet, että se on edelleen lasissa. Tämän jälkeen voit kaataa öljyn takaisin pulloon, sillä se on aivan käyttökelpoista. Miksi pilli katoaa tai katkeaa? Näkökykysi perustuu siihen, että esineestä heijastuu valonsäde suoraan silmääsi. Valo kulkee suoraan, mutta pilli katkeaa tai lakkaa näkymästä, jos valon säde taittuu tai heijastuu muualle. Näin käy öljyn ja lasin rajalla.